Tämä on puheenvuoro asiakaskeskeisyydestä ja muotoilusta kilpailutekijänä valmistavassa PK-teollisuudessa. Tässä puheenvuorossa keskitytään erityisesti palveluiden kehittämiseen. Minun nimeni on Tommi Siljamäki ja työskentelen asiakkuuspäällikkönä ja muotoilijana Muotoilukeskus Muovassa, joka on Vaasan ammattikorkeakoulun tutkimus-, kehittämis- ja innovaatioyksikkö. Tässä puheenvuorossani kerron hiukan tutkimustuloksista ja palvelumuotoilun käytännön soveltamisesta sekä palvelumuotoiluun liittyvistä kokemuksista viimeisen 10 vuoden ajalta. Sitten varsinaiseen asiaan, eli matka tuotteista palveluihin. Lähtökohta on valmistavalle teollisuudelle sama kuin muillekin aloille. Digitalisaatio ja palvelullistuminen on monelle jo vahvasti tätä päivää, ja osalle se näyttäytyy vielä tulevaisuuden kasvu- ja kehityshaasteena. Tuotteiden ominaisuuksien kehittyminen ja verkottuminen, nopeampi ja kustannustehokkaampi toiminta sekä asiakasyritysten kasvavat tarpeet omien asiakkaidensa suuntaan sekä oman tuotannon suhteen edellyttävät tuotteiden ympärille palveluita, jotka tukevat ja täydentävät tuotteiden toimintaa sekä toisaalta tarjoavat pohjan itsenäiselle palveluliiketoiminnalle. Palvelussa on potentiaalia, mutta sen realisoiminen on haastavaa. Perinteistä tuotetukea ja huoltopalvelua toki on enemmistö yrityksistä toteuttanut jo pitkään. Mutta itsenäisenä liiketoimintana, digitaalisina palveluina ja dataa hyödyntävinä ratkaisuina on yritysten määrä huomattavasti pienempi. Haasteena uusien digitaalisten palveluiden kehittämisessä on se, että siinä joudutaan ottamaan yrityksessä usein hyppy tuntemattomaan, niin palveluiden sisällön kuin toteutustavan ja myynnin kannalta. Digitaaliset palvelut ovat monelle valmistavan teollisuuden alalla vielä jokseenkin uusia tai niiden sisältö on aiemmin saatu kylkiäisenä. Näin ollen palvelun markkina-arvo ja ansaintamallia itsenäisenä palveluna voi olla vaikea tunnistaa. Toisaalta digitaalisten ja dataa hyödyntävien palveluiden kehittäminen on erilaista perinteiseen tuotekehitykseen nähden ja vaatiikin uudenlaisia resursseja sekä yhteistyökumppaneita toteuttamiseen. Varsinkin alkuvaiheessa kehitystyössä on enemmän tai vähemmän oppirahoja maksettava, jotta löydetään kullekin yritykselle sopiva tapa kehittää ja toteuttaa palveluja. Yhteenvetona voidaankin todeta, että palveluiden kehittämisen esteenä on usein epävarmuus palvelun houkuttelevuudesta ja kaupallista potentiaalista sekä palvelukehityksen investointien vaikea arviointi. Kannattaako siis lähteä kehittämään palveluita? No digikasvu-nimisessä hankkeessa, jossa keskityttiin PK-yrityksien digitalisaatiopalveluiden edistämiseen, toteutettiin vuonna 2018 haastattelututkimus pohjalaiselle valmistavan teollisuuden yritysjohdolle. Siitä käy ilmi, että vaikka palvelukehitykseen liittyy haasteita, niin siitä huolimatta yritykset näkevät niiden merkityksen kasvavan. Osa vastaajista arvioi palveluiden siirtyä jopa liiketoiminnan ytimeen lähivuosina. Samaista tutkimusta käy ilmi myös palveluiden kehittämisen tausta ja syitä. Perinteisesti palvelut nähdään valmistavassa teollisuudessa tuotteiden myynnin tukena ja palvelukehitys pohjautuu olemassa olevaan toimintaan ja tuotteisiin. Tämä suoraviivainen lähestymistapa näkyy noin kolmanneksessa vastauksista. Ehkä hieman yllättävää on, että asiakaskeskeinen lähestymistapa ja halu auttaa asiakasta menestymään heidän omassa liiketoiminnassaan oli lähes puolella vastaajista motivaattorina palveluiden kehittämiseen. Asiakkaiden ymmärrys on avainasemassa palveluiden kehittämisessä. No tutkimuksesta vielä yhteenvetona pohjalaisten yritysten palvelukehittäjäprofiili. Tutkimus osoittaa, kuten todettua, yrityksien motivaatio ja asenne ovat suotuisia palveluiden kehittämiselle. Myös strategiassa on asetettu tavoitteet palveluiden kehittämiselle. Yrityksen ylimmässä johdossa on tällöin käyty keskustelua palveluiden merkityksen kasvattamisesta, ja joissain tapauksissa palveluiden kehittäminen on määritelty jopa tärkeämmäksi strategiseksi painopistealueeksi. Palvelukehittämisen käytännössä on kuitenkin kehittämisen varaa. Palvelukehityksen ei tyypillisesti ole omaa budjettia, mutta projekteille on kuitenkin nimetty tyypillisesti vastuuhenkilö. Palveluita kehitetään tarpeen mukaan satunnaisissa projekteissa sen sijaan, että niitä kehitettäisiin omana kokonaisuutenaan tuotekehityksen rinnalla. Kuvaavaa onkin, että suurin osa yrityksistä ei varsinaisesti ole kehittänyt palveluita, vaan ne ovat syntyneet vastauksena asiakkaan tarpeisiin. Tutkimuksen mukaan yritykset kartoittavat palveluiden markkinoita satunnaisilla selvityksillä. Myynti ja huolto, asiakasprojektit nähtiin keskeisenä tapana saada tietoa markkinoista. Asiakkaat eivät tyypillisesti osallistu palveluiden kehittämiseen, vaan heidät nähdään lähinnä tiedonlähteenä. Asiakkaita koskeva tieto on useimmiten avainhenkilöiden kokemusperäistä tietoa ja uutta tietoa asiakkaista ei kerätä palvelukehittämistä varten. Tämä tarkoittaa sitä, että yrityksillä ei tyypillisesti ole kohdennettua markkina-asiakasymmärrystä, joka koskee nimenomaan palveluiden kehittämistä.
palvelumuotoilukin on edelleen varsin tuntematon lähestymistapa palveluiden kehittämisessä. Kehitettävää siis todellakin löytyy. No muotoilusta sitten, että mitä se palvelumuotoilu voi erityisesti tarjota valmistavan teollisuuden palvelukehitykseen. No muotoilu voi kuvailla toimivan sillanrakentana asiakkaiden ja käyttäjien tarpeiden tulkitsijana konkreettisiksi tuote- ja palveluratkaisuiksi, joita yritys pystyy sitten kehittämään markkinoilla. Tarkoituksenmukainen palveluiden kehitystyö tulee perustua asiakkaiden tarpeisiin, jotta palvelu löytyy kysyntää. Ongelma vain usein on, että asiakkaiden tarpeiden ymmärtäminen ja niiden tulkinta ratkaisuehdotuksiksi on haastavaa. Me ihmiset kun tyypillisesti osaamme arvioida ja haluta asioita, joista meillä on entuudestaan kokemusta. Mutta miten toimia silloin, kun vastaavaa ratkaisua ei ole olemassa? Muotoilulle on tyypillistä käyttää asiakaskeskeinen lähestymistapa suunnittelutyöhön, ja keinovalikoimasta löytyykin työkaluja tarpeiden ja mahdollisuuksien kartoittamiseen ja tulkintaan suunnittelutyön perustaksi, jotka voidaan konkretisoida palvelukonsepteiksi. Toisaalta ratkaisut voivat saada alkuunsa myös yrityksessä, jossa esimerkiksi teknologisen innovaation pohjalta voidaan uutta palveluideaa testata asiakaskunnassa konkretisoimalla palveluvisualisoinnin keinoin hyvin varhaisessa kehitystyön vaiheessa. Näin saadaan kohdennettua palautetta kehitystyöhön ennen merkittäviä taloudellisia investointeja. Muotoilun lähestymistapa sitten kehitystyöhön niin tuotteiden kuin palveluiden suhteen noudattaa niin sanottua tuplatimanttimallia. Mallin ensimmäisen puoliskon tehtävänä on varmistaa, että suunnitellaan oikeaa asiaa. Kehitystyö voi lähteä liikkeelle niin palveluideasta, asiakastarpeesta tai vaikkapa tunnistetusta ongelmasta. Tätä suunnittelutyön lähtökohtaa vasten kartoitetaan muun muassa markkinoita, asiakastarpeita, teknologioita ja trendejä. Kartoituksella laajennetaan käsitystä suunnittelukohteesta ja siihen liittyvistä tekijöistä, jotta voidaan varmistua, että mahdollisimman moni olennainen seikka on huomioitu suunnittelussa. Ensimmäinen timantti kiteytyy määrittävään vaiheeseen, jossa analysoidaan ja tiivistetään saavutettu ymmärrys suunnitelmaksi konkreettista kehitystyötä varten. Projektisuunnitelma tai design brief on yhtymäkohta timanttien välillä. Toisen timantin eli mallin jälkimmäisen puoliskon tavoitteena on, että suunnitellaan ratkaisu oikein. Työ etenee kehittämisvaiheena, jossa suunnitellaan projektisuunnitelman ohjaamana vaihtoehtoisia ratkaisuehdotuksia, jotka arvioidaan ja testataan sekä valitaan osa-alueet ja ominaisuudet, mistä muodostetaan markkinoille saatettava ratkaisu. Prosessia voi soveltaa itsenäisenä muotoiluprosessina, jossa lopputuloksena syntyy konsepti teknistä kehitystyötä varten, tai vaihtoehtoisesti prosessi voidaan integroida osaksi teknistä ja liiketoiminnallista lähestymistapaa. Prosessina palveluiden kehittäminen ei sinänsä eroa pääpiirteiltään tuotekehityksestä, mutta tekemisen luonne ja painotus ovat erilaiset. Tuotekehitys painottuu yrityksen sisällä tehtävään työhön ja kehitystyön alkupäähän, kun taas palvelukehityksessä moni seikka realisoituu vasta palvelun lanseerauksessa ja käyttöönotossa. Palvelua kun ei voi tehdä valmiiksi hyllyyn odottamaan, vaan vaatii asiakkaan ja käyttäjän toteutuakseen. Toki palvelussakin moni asia voidaan valmistella valmiiksi tuottamista varten. Perinteisesti puhutaan asiakkaalta näkymättömissä tehtävistä toiminnoista backstageilla ja asiakkaalle näkyvissä olevista kontaktipisteistä ja vuorovaikutuksesta, mikä tapahtuu frontstageilla. Tämä tarkoittaa, että palveluiden kehittäminen vaatii uudenlaista toimintatapaa ja resursseja, jotta palvelu saadaan toteutettua. Muotoilun keinot tarjoavat työkaluja molempien osa-alueiden kehittämiseen ja kuvaamiseen varsinaista tuotteistamista varten. No, palvelumuotoilussa on runsaasti erilaisia työkaluja siihen kehitystyön eri vaiheisiin ja tarpeisiin. Tiivistäen kuitenkin voidaan todeta, että neljän eri työkalun olevan siinä keskiössä. Asiakaspolku tai palvelupolku on ehkä tunnettu ja eniten käytetty. Sen avulla voidaan kuvata palvelun käyttöä ja sen keskeiset kontaktipisteet sekä tuokiot asiakkaan ja käyttäjän silmin. Polun avulla voidaan tunnistaa olemassa olevan palvelun kehityskohteita paremman asiakaskokemuksen saavuttamiseksi, tai sen avulla voidaan kartoittaa esim. Ostoprosessia laajemmin uusien palveluiden kehittämisen pohjaksi. Käyttäjä- ja asiakaspersonat ovat yhtä lailla monille tuttuja. Niiden avulla voidaan inhimillistää ja konkretisoida erilaisia asiakastyyppejä, joiden tarpeita voidaan peilata kehitettävän palvelun ominaisuuksiin. Persona-työkalua voidaan jalostaa myös käsittämään kokonaisia yrityksiä ja hyödyntää täten kyseistä työkalua asiakkaiden segmentointiin. Skenaariot puolestaan tarjoavat keinon palveluideoiden konkretisointiin ja testaukseen. Perinteisesti sarjakuvamainen lähestymistapa on intuitiivinen ja helposti ymmärrettävä erilaisille kohderyhmille.
Skenaariot ovat palveluiden kehittämisen samantyyppinen työkalu kuin vaikkapa automaailmassa kuvat konseptiautoista. Service Blueprint puolestaan on 4. keskeistä työkaluista, ja siinä on tarkoitus yhdistää front stage ja backstage, eli kuvata prosessiksi palvelun käytännön toteuttaminen. Suunnitelma toimii tulevan teknisen suunnittelun perustana ja yhteisenä tiekarttana. Sitten vielä yhteenveto kokemuksesta, millaisia palvelumuotoiluhyötyjä ja käyttökohteita valmistavassa teollisuudessa olemme kohdanneet viimeisen 10 vuoden aikana. Ne jakaantuvat pelkistetysti yrityksen oman toiminnan kehittämiseen talon sisällä ja asiakkaalle tarjottavien ratkaisujen kehittämiseen. Riippumatta yrityksen koosta ja toimialasta ovat hyödyt ja käyttökohteet kaikille yhteisiä. Toki kokemuksen perusteella voidaan todeta, että yrityksen koon kasvaessa palvelumuotoilun käyttö kohdistuu enemmän prosessien ja sisäisen toiminnan kehittämiseen, johtuen organisaatioiden monimutkaisuudesta, useista kerroksista sekä asiakasrajapinnan etäisyydestä. Suoraviivaisia ja helpoin palvelumuotoilun käytön kohde on ottaa tarkasteluun yrityksen olemassa olevat palvelut ja kehittää niitä asiakaskeskeisesti. Olemme esimerkiksi kehittäneet valmistavalle teollisuudelle tyypillistä projektiliiketoimintaa kartoittamalla toteutuneen projektin vaiheet ja kokemukset, joista on voitu tunnistaa eri toimijoille kriittisiä kohtia ja toisaalta onnistumisen edellytyksiä. Tällä tavoin on tunnistettu kehityskohteita ja uusia palvelumahdollisuuksia sekä voitu vahvistaa tavoitellun palvelukokemuksen toteutumista. Myös usein on ollut lähtökohtana kehittää aiemmin palveluksena tarjotusta osaamisesta maksullinen ja mitattava palvelu. Tällöin yhtä lailla tutkimus on tärkeässä roolissa, mutta sitä täydentää palvelun konseptointi visuaalisen ja sanallisen kuvauksen, hyötyjen määrittämisen, ansaintamalli ja prosessin määrittämisen keinoin. Tehdään siis näkymättömästä näkyvää. Merkittävä osa palveluista edellyttää asiakkaalta toimenpiteitä ja tätä varten on usein luotu työkaluja palvelun toteuttamiseen. Palveluiden toteuttaminen yrityksen sisällä ja palveluorientoituneisuus on yhtä lailla palvelumuotoilun käyttöympäristöä. Isommassa organisaatiossa sisäisten prosessien kehittäminen sekä uudenlaiseen ajattelutapaan harjoittelu tuotemyyntiin verrattuna on ollut paikka hyödyntää palvelumuotoilua ja siitä on saatu hyviä kokemuksia. Tässä tiivistetysti palvelumuotoilun näkökulmaa valmistavaan teollisuuteen. Kiitos paljon.